Nyt pikkusen enempää. Ok. Saks. Sakset. Sitten välilyönti. Pistä, että sakset leikkaa paperia. Niin sitten se on tullut 3 sanaa, niin se on lause. Se on silloin ihan täysi lause. Nyt sun tarvii laittaa välilyönti, kun se erottaa sen sanan toisesta. Erottaa. Joo. Ja nyt enter. Ei kun sakset leikkaa paperia. Tuo voi kirjoittaa paperia. Sakset paperia. Mutta mitäs sakset tekee paperille? Leikkaa paperia. Niin, sä voit kirjoittaa, että sakset leikkaa paperia. Sä oot kirjoittanut, että Timo Vaari on kiva, niin nyt sä voit kirjoittaa, että sakset leikkaa paperia. Timo Vaarihan leikkaa paperia. No joo. Sakset leikkaa paperia. Mä yhditän sen tuolla sanat yhteen maaliin. Silloin sä voit laittaa näin, että Paperi. Timo Vaari on kiva ja sakset leikkaa paperia. Silloin sä laitat tohon, että ja, niin silloin ne lauseet liittyy toisiin. Sun pitää vain kursorinapeilla laittaa tänne ensin. Tosta noin siirrät noilla napeilla sen kursorin tohon kiva-sanan perään. Noin, hyvä. Nyt täytyy tulla vielä 1 rivi alaspäin nuolinapilla. No ja sitten oikealle nuolella, niin pääset sitten niin kuin sinne kiva-sanan loppuun. Vielä. Ihan sinne loppuun vaan. Siihen nyt painat 1 kerran välilyöntinappia. Tähtäkö? Just sitä. Ja sitten ja. Ja. Sakset. Ja sitten menet sinne alas sinne sakset sanan viereen. 1 kerta nuoli alaspäin. Noin. Ja sitten leikkaa. Leik. Vielä. Leik. Leikkaa. Nyt. Hei, se on sitten, tiedätkö sinne ihan vaan painetaan hipasta, joo? Ik. Ik. Leik. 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 Joo, nyt voit varmaan painaa enteriä ja sitten laittaa sinne seuraavalle liville paperia. Leikkaa. Sakset leikkaa. Paperia. Paperi. Putoaa jo P päälle. Yritti putoa P päälle. Sakset leikkaa. Sakset leikkaa. Paperia. Papper. Sakset leikkaa. Papper. Paperia. Hienoa. Sitten laitat pisteen vielä sinne perään, niin sitten se lause on kokonainen. Missä? Piste on tossa, toi on piste, toi pyöreä, missä ei ole sakara. Tälläkö? Joo. Hienoa, niin se on sun ensimmäinen lause, jonka sä oot koskaan kirjoittanut. Kuinka vanha sä oot nyt? Kerro sisille. Näytätkö sä vaikka sormilla? Äiti, kuinka vanha mä oon? Kuinka vanha sä olitkaan? 5 vuotta. Ei. 3 vuotta ja 9 kuukautta ja Nyt 1 päivä. Niin, sä oot syntynyt 15.5.2005 ja nyt on 16. helmikuuta 2009, niin sä oot silloin 3 vuotta ja 9 kuukautta ja 1 päivä vanha.
Niin ja kirjoittaa vielä oikein, koska... Sä leikkasit ihan, sä kirjoitit ihan itse kaiken ton tohon. Mitäs siinä on? Luepas vielä mitä siinä lukee. Timo Vaali. Kiva. Saksa keikkaa paperia. Sä unohdit lukea nää sanat. On. Vaali. Timo. Sakset leikkaa paperia. Hyvä. Hienosti.